We have a duo. 2 years ago we met, made a song, had a gig, and thought it was great. Also the people thought it was cool. There was clearly something that attracted their attention, so we decided to keep going. Since our first gig, we have discovered many exciting things about making music together. We've seen how it is quite extraordinary, especially when we come from diverse cultural backgrounds. When there is only the two of us, the mutual understanding comes first. We both have lots of space as individuals, plenty of musical freedom, and also responsibility. We both are equally at the spotlight. And equally accompanying. At last, the entire topic started to seem so fascinating to us that we wanted to hear also what other musicians think about duos. Or as we say it, the art of two. Interesting that you picked duos, because yes, there is a, it's very specific actually. It's very specific. The space you have in it and the depth of the music that a duo can produce. Very much different from a trio. You wouldn't really think so because it's only one more person. But I think it is very different. Very different. Se on kaikista mun mielestä joustavin kokoonpano. Jos tulee jo kolmas henkilö, niin siinä väkisinkin tulee kompromisseja. Saattaa tulla helpostikin, että miten sitä musiikkia tehdään. Pitää ruveta sopimaan asioita. Mutta se duo on niinku kaikista mahtavin. Et se on, kun kansanmusiikkigenressä, niin se on semmoista kamarimusiikkia, jos nyt vertaisi klassiseen musiikkiin, missä saat kuitenkin vielä enemmän päättää, koska saat valita usein ne äänet, mitä sä soitat ja ennen muuta. Sit luottaa siihen toiseen 100% siinä tilanteessa, esiintymistilanteessa, niin sä saat sitä tukea hirveästi ja se on molemmin puolen se tunne, niin se noi on kyllä se, että siinä on silleen turvassa, että vaikka olisi niin kuin vaativakin keikka ynnä muuta, niin nämä asiat on, mitkä vaikuttaa mulle ehkä kaikista eniten. When you have a duo, then it's two of you. And you know, you have to be there for each other. So that responsibility, it grows. Mm-hmm. Gross. But then, if you are there for each other and you trust each other, it also great, because, you know, with trust comes also relaxation, and you relax, and all feels complete. Mä koen, että se, että kun kohtaa ihmisiä, jotka tulee eri joko kulttuurisesta taustasta tai että niillä saattaa olla vain erilainen niin kuin elämähistoria, että se aina myös jotenkin, niin kuin, ei pelkästään se, että mä opin heidän kauttaan niin kuin vaikka sanotaan näin, rytmisestä rikkaasta maailmasta tai melodisesta rikkaasta maailmasta, mitä meitä ympäröi, mutta se, mä koen, että se myös niin kuin auttaa korostaa niitä, mitkä on niin kuin, omassa kulttuurissa tai perinteessä kaunista. Että sitten sitä tajuu, että hei, että meillä on muuten tämmöinen juttu, mitä teillä ei esimerkiksi ole. Niin, se on mun mielestä semmoinen, että mä nautin siitä, että siinä oppii ei paitsi siitä toisesta kulttuurista, mutta myös niin kuin siitä omasta kulttuurista. Mekin, kun me ollaan laulettu niitä inarinsaamenkielisiä tekstejä, ja sitten kun siellähän on ihan älyttömästi sitä tietoa ja perinnettä, niin kun se ei ole vaan se, että hei, me lauletaan revontulista,
vaan siinä se, että kun meidän biisissä lauletaan revontulista ja sanotaan se shh sinne loppuun, niin sillä äänteellä on niin valtava merkitys jo. Niin sillä tavalla myös, että mä oon niin kuin hirveän inspiroitunut silläkin tavalla musiikista sitten sen jälkeen, että kuuntelee musiikkia eri tavalla, että se kaikki musiikki on niin paljon merkityksellisempää. Tietenkin se musiikki on yhteinen kieli, mutta se, mitä sen mukana tulee, että todellakin siinä niin kuin oppii paljon muista kulttuureista ja se niin kuin jotenkin avartaa sitä omaa näkemystä maailmasta. When you are playing music with people who come from a different culture, I think there is something it's a new discovery. It is something that you don't know what it is going to be like. You don't know. It's a new discovery. It's like you are sharing what you have, and the other person is sharing what she or he has, and then from there something new will come. So in that sense, the expectation is kind of none. And together we will shape this new world, this new sound world that will be unique to both of us. And I think this is really amazing. I have learned a lot by doing that. And new discoveries, new ways of making music makes you reflect on yourself, and the way you make music makes the other person as well reflect on how what she or he is doing is affecting me, and how we change, how we negotiate it. Niin yllättävät asiat voi myös yllättää itsensä siinä niin kuin kulttuurien välisessä yhteistyössä. Ja niin yllättävistä asioista voi löytyä niitä ennakkoluuloja, koska me ollaan kumminkin niin kuin sen oman ympäristömme kasvatteja. Että vaikka me kuinka ajatellaan, että me kasvataan niin kuin avarin mielin, niin sit se kumminkin yllättää aina, että jostakin ne ennakkoluulot puskee sieltä systeemistä siihen tilanteeseen. Niin jos pystyy niin kuin tavallaan sen sijaan, että ajattelee, että nyt menen avoimin mielin, niin ajattelee, että hei, että musta saattaa olla niitä asioita, mitkä saattaa niin kuin tulla tässä mun eteen, että mulla oli nämä ennakkoluulot. Että tavallaan ei varaudu mihinkään, mutta varautuu siihen, että saattaa kohdata itsessään ennakkoluuloisuutta. Niin sitten ehkä sitä kautta myös, kun pystyy hyväksyä itsessään sen, että sä oot ympäristössä kasvatti, niin sitten se ehkä antaa enemmän eväitä siihen niin yhteistyöhön. I think the major challenge in the very beginning is actually not musical, it's before the music comes, I think. It's how you negotiate with the other person. Yeah, how you negotiate with the other person. Though, if you first play, sometimes it's better. You just go for it and you work out. You know, sometimes music speaks.
niin mä sillä tavalla uskon itsekin siihen, että siinä on, kun musiikki menee meillä niin syvälle, niin siinä on jotain niin semmoista alkukantasta siinä, kun soitetaan yhdessä. Ja sitten kun sä koko ajan niin kun aistit toisiin ihmisiin ja reagoit niihin, niin silloinhan me ollaan yhtä. Ja se on mun mielestä, että jos sille kokemukselle vaan avautuu, niin se on aina se sama. Ja sillä tavallahan meillä on mahdollisuus sitten myös avautua vaikka musiikin jälkeiselle jokin keskustelulle. Ja ehkä me alettaisiin näkee toisiamme eri tavalla. You know, friendships that are created, people that start playing music there and they carry on for life. I don't know, people getting married, finding their lovers, and people really finding their identity, even, I suppose, in that moment, just because of this thing called music. Maybe I should go and start a jewel project too.